No moi. 4 vuotta sitten tähän aikaan vuodesta mä olin tosi syvällä kuopassa. Mä olin aika murheellinen ja joo, elämä oli aika kärsimystä. Jos mietitte semmoista karrelle palannutta maata, metsää, missä kaikki on vaan hiiltä, niin tavallaan musta tuntuu, että mun elämä oli aika semmoista. Mä olin just eronnut, puoli vuotta aikaisemmin, mutta silti. Ja opinnot oli aika haastavassa tilanteessa ja myös terveyden kanssa oli vähän kummallista oireilua, että mä en pystynyt liikkumaan ja oli jatkuvasti kipeänä ja kurkku kipeänä ja silleen. Eli elämä oli aika haastavaa, mutta kuten tietää, että kun metsä palaa, niin sit sieltä lähtee versoamaan taas jotain uutta, niin mä koin, että myös mun elämässä toi kokemus, missä oli haastavaa, niin oli lopulta tosi hyvä ja siitä seurasi paljon hyviä ajatuksia mun elämään ja jotenkin tuntuu, että semmoisia niin kuin aitoja ajatuksia, että pääsi hetkeksi aikaa jostain niin kuin kaikesta turhasta irti. Mä tajusin 3 asiaa siinä aikana. Eka oli se, että mä haluan mun elämässä toimia muiden ihmisten hyväksi. Ja jotenkin se siinä kun oli oma elämä täynnä kärsimystä ja koettelemusta, niin jotenkin tuntui, että se oli ainut asia, milloin väliä, että toimii muiden ihmisten hyväksi. Toinen asia, mitä mä tajusin, on, että mä haluan mun elämässä kokea olevani elossa. Eli mä haluan työn, missä mun vahvuudet ja intohimot ja mun kaikki lahjat ja jotenkin se kaikki elämän historia ja myös ne huonot kokemukset pääsi jotenkin johonkin hyvää käyttöön. Ja jotenkin semmoinen tunne, että mulla olisi työ, mistä mä innostun, mitä aamulla silleen, kun herään, niin lähtee vaan tosi innostuneena tekemään. Ja no siinä aikana mä siis silloin opiskelin liikunnanopettajaksi, niin mä tajusin, että okei, tämä työ ei ole mua varten. Kun katseli opiskelukavereita, jotka oli ihan fiiliksissä siitä, niin jotenkin, että okei, tästä saa nyt tittelin, mutta se ei ole mun työ. 3. asia, minkä mä tajusin, oli, että mä haluan luottaa Jumalaa. No, mä oon aikaisemminkin puhunut, että mä oon kristitty, mutta silloin opiskeluaikana mulla oli elämäni ehkä semmoinen suurin epäilyksen aika, että mä paljon mietin, että okei, onko Jumalaa olemassa ja jotenkin ne kaikki semmoiset epäselvät ajatukset voimistu siinä aikana. Mutta sitten jotenkin se kärsimys ja ne koettelemukset, mitä kävi läpi, niin hassulla tavalla vahvisti vasta mun uskoa ja oppi olemaan oikeastaan kiitollinen siitä, että jotenkin tavallaan kaikki semmoinen turha palo pois elämästä. Ja joo, ehkä se oli mulle ekaa kertaa semmoinen asia, tai semmoinen aikakausi, milloin mä rupesin miettimään mun omaa kutsumusta ja myös tavallaan semmoiset ajatukset lähetystyöstä ja just, että konkreettisesti miten se muiden auttaminen voisi olla, niin vahvistui paljon siinä aikana. No sitten siitä eteenpäin 2 vuotta. Terveys oli parantunut, alkoi taas olemaan vähän juttua ja rahatilanne oli parempi. Ja jotenkin, mä en edes tajunnut sitä, mutta näin jälkikäteen, kun mä mietin sitä aikaa 2 vuotta sen kärsimyksen jälkeen, niin oikeastaan ne kaikki mun hyvät ajatukset, mitä oli syntynyt, ne oli hautautunut taas kaiken muun alle. Eli mä siinä aloin perustaa startuppia ja vaikka sinänsä se ajatus siinä oli ihan hyvä, niin mä tajuin, että mä en tehnyt sitä silleen muiden ihmisten etu edellä, vaan oma etu edellä. Ja tietenkin halusin niinku rikastua, se oli ehkä siinä se yksi pointti. Ja sitten siitä taas vuosi eteenpäin, startupista loppu rahat, tai mun olisi siinä kohtaa pitänyt päättää, että laitanko mä kaikki mun omat säästöt siihen, vai jätänkö kesken, niin mä päätin, että jätän sen startupin siihen kohtaan kesken, ja oikeastaan siinä samaan aikaan mä myös niin kuin palasin mun omaa kutsumuspohdintaa ja niihin 2 vuoden takaisiin ajatuksiin. Ja joo, mä siis vaelsin paljon Lapissa, se on mulle semmoinen paikka, missä ajatus kulkee siellä niin kuin hiljaisuudessa erämaassa. Ja siinä aikana ne taas alkoi jotenkin kasvaa ne ajatukset siitä muiden auttamisesta ja että mikä mun oma kutsumus voisi olla. Mutta ennen kuin mä kerron sitä, minkä mä koen mun kutsumukseksi ja mikä se mun visio mun elämästä tässä kohtaa on, niin mä haluan vähän pohtia ääneen sitä, että miksi mulla kävi noin. Että heti kun alkoi mennä hyvin, niin kaikki ne aidot ajatukset unohtu mun elämästä. Ja eka asia, minkä mä tajusin, että mulla on semmoinen luontainen taipumus itsekkyyteen ja semmoiseen oman edun tavoitteluun. Jotkut ihmiset puhuu sitä, että ihminen on niin kuin luonnostaan hyvä. Mä oon sitä mieltä, että se on paskapuhetta.
ei tarvitse edes katsoa, mitä maailmalla tapahtuu, riittää, että mä katson, mitä mä mun omassa elämässä teen ja minkälaisia ratkaisuja itse niin kuin luonnostaan tekee, niin tajuaa, että sieltä niin kuin sisältä tulee paljon sitä itsekkyyttä. No sitten toinen asia, minkä mä tajusin, on, että ihminen tietenkin tarvii rahaa elääkseen, ja silloin se, niin kuin se rahan tarve helposti ohjaa omaa elämää. Ja se, että koska mulla ei ollut riittäviä tietoja ja taitoja, että olisi pystynyt elämään niin kuin niiden sen oman kutsumuksen ja omien vahvuuksien ja taitojen mukaisesti, niin piti vähän niin kuin palata tekemään semmoista, mistä vaan saa rahaa. Ja jotenkin tuntuu, että se on vähän niin kuin jatkuvasti elämässä semmoinen haaste, että ei pysty tehdä sitä, mitä kaikkein eniten haluaisi, koska jotenkin ei ole niitä kaikkia tietoja, mitä siihen tarvisi, että se olisi mahdollista. Ja sinänsä mä en näe siinä ajatuksessa mitään vikaa, että erikseen on työ, mistä saa elannon, ja sitten on harrastukset, mitkä tuo merkitystä elämään. Mutta kyllä mä ainakin itse koen niin, että jos niin kuin todella syvällisesti haluaa kokea olevansa elossa, niin se on tosi vaikeaa, jos 8 tuntia päivästä kokee, että on sisältä kuollut. Ymmärrätte varmaan. Niin joo. Mutta joo, eli toinen asia, mikä haastaa sitä niitä hyviä asioita elämässä, oli se, että mä en tiennyt, että miten mä voisin toteuttaa mun kutsumusta, koska ei ollut riittävästi tietoja ja taitoja siihen liittyen. No sitten kolmas asia on, ehkä tämä on sitten kaikkein tärkein, on, että mulla ei ollut yhteisöä, joka olisi tukenut siinä mun oman kutsumuksen pohdinnassa. Koska mä itse koen niin, että melkein kaikki, mitä tulee vastaan netissä ja paljon myös niin bestseller-kirjoissa, mitä lukee, niin se puhuu siitä, että omat unelmat ja niiden saavuttaminen ylikorostuu ja semmoinen niin kuin taloudellinen riippumattomuus ja rikastuminen. Ja tuntuu, että tosi paljon niistä, tosi iso osa on semmoista niin kuin jotenkin ulkonaisiin seikkoihin ja vaikutelmiin liittyväistä. Ja sen sijaan mun mielestä tosi harva puhuu siitä, että miten voisi elää omaa elämänsä niin, että jonkun toisen ihmisen elämä olisi parempi. Tai että eläisi omaa elämänsä jotain itseään suurempaa tarkoitusta varten. Ja joo, mä näen, että on semmoinen niin kuin jatkuva hyvien esikuvien puute tässä. Ja varmasti paljon sen johdosta mä päädyin niin kuin tavoittelemaan niitä itsekkäitä asioita heti, kun elämässä alkoi mennä paremmin. Mä itse ajattelen silleen, että kutsumus, mä oon puhunut paljon kutsumuksesta, mutta mitä se oikeastaan on? Mä ajattelen, että kutsumus löytyy sieltä, missä omat intohimot, sitten vahvuudet ja maailman tarpeet kohtaa. Eli se on siinä keskellä se oma kutsumus. Näiden kolmen semmoinen niin kuin, keskiö. Ja mä ajattelen silleen, että sitten kun se oma kutsumus löytyy, niin kaikki muu hyvä seuraa sitä. Eli sitten mä ajattelen, että kyllä se, niin kuin, se riittävä toimeentulo varmasti sieltä selviää ja se semmoinen merkityksellisyyden tunne. Ja sitten ehkä myös se, mitä niin kuin tavoittelee elämässä, että kun herää töihin, niin on semmoinen innostunut olo, että tätä just haluaa tehdä. Ja se mä uskon, että löytyy kutsumuksen mukaisesta elämästä. Mutta mä ajattelen, että kutsumuksen mukainen elämä ei välttämättä ole helppoa ja sen takia siihen ehdottomasti tarvii sen yhteisön tuen. Eli kolmas syy, miksi mä putosin mun hyvistä ajatuksista, oli se, että ei ollut yhteisön tukea. No nyt taas pikakelaus tähän päivään, niin nyt mä koen, että mä alan olla hyvin lähellä sitä mun omaa kutsumusta ja tuntuu, että oma identiteetti ja kaikki niin kuin siihen liittyvät omien vahvuuksien tunnistaminen ja tämmöinen on mulle niin kuin paljon paremmalla tasolla. Et mä opiskelin 5 vuotta lähetystyötä ja sitten johtamista vielä 1,5 vuotta siihen päälle. Ja nyt on semmoinen tilanne, että mulla on paljon ollut merkityksellisiä töitä ja jotenkin mä oon siis tehnyt videokuvausta nyt ja päässyt käyttämään mun luovuutta ja mun vahvuuksia tosi monipuolisesti. Ja tämä ei olisi onnistunut ilman sitä, että on niinku yhteisöä, joka on tukenut siinä ja semmoisia tätä omaa kutsumusta tukevia ihmissuhteita. Ja sitten sen seurauksena myös talouskin on vakaammalla pohjalla kuin mitä se oli aikaisemmin. Ja mä en väitä, että mun elämässä nyt kaikki olisi selvillä. Ei se ole niin, mutta mä kuitenkin koen, että on niinku sen verran kokemusta tuommoisen luovan kutsumuksen tavoittelusta, että mä haluan auttaa ja varustaa muita myös siinä.
oman kutsumuksen löytämisessä. Ja omalla tavallaan mä koen, että ehkä se on nyt tällä hetkellä se mun kutsumus, eli auttaa muita kohti omaa semmoista luovaa kutsumustaan. Ja helposti tämmöinen jää semmoiseksi irralliseksi jutuksi, mikä ei kuitenkaan näy käytännössä, mutta nyt semmoisten yhteisöjen ja kavereiden tuella niin me ollaan saatu jotain aikaiseksi. Ja mä puhuin tuossa, että se taito on yksi asia, mikä on esteenä sille oman kutsumuksen tavoittelulle. Niin sen johdosta mä haluan kutsua sut tämmöiselle kohti luovaa kutsumusta kurssille. Eli ajatuksena tässä kurssilla on se, että mä opetan 3 viikonlopun aikana kaiken, mitä nyt pystyy 3 etäluennon aikana. Meillä on myös semmoinen viikonloppu, että mä kerron kohta siitä, mutta 3 etäluennon aikana kaiken semmoisen olennaisen kuvaamisesta ja valaisusta ja editoinnista. Eli jos tavallaan kiinnostaa semmoinen kuvaamiseen liittyvä luova kutsumus, niin tänne kannattaa tulla. Nämä on silleen tietysti 3 kerralla ihan hirveän syvälle pääse, mutta tästä saa semmoisen hyvän niin kuin perustan. Tämä alkaa 12. joulukuuta kello 6. Ne on aina 1,5 tunnin mittaisia juttuja, ja se on tosiaan täysin ilmainen, mutta tästä ei tule mitään tallennetta, eli pitää tulla sinne paikan päälle, jos haluaa kuulla, mitä mä tiedän kuvaamisesta ja miten mun videot syntyy. Mutta sitten mä haluan myös kuulla teiltä, jotka tulee sinne paikan päälle, että mitä te haluaisitte, ja sitten opastaa just niin kuin siihen teidän oman vision toteuttamiseen. Mä jätän linkin tuohon descriptioniin, missä lukee tästä, eli 12. joulukuuta kello 6. Sen saman linkin takaa voitte lukea myös tämmöistä filmikoulusta. Se on tämmöinen laajempi 3 kuukauden juttu, mistä mä vahingossa äsken mainitsinkin. Eli se on sitten semmoinen, kun tässä ilmas kohti luovaa kutsumuskurssilla mennään ainoastaan siihen niin kuin kuvaamisen taitoon ja editointiin ja valaisuun, niin tässä mennään sitten myös omaan kutsumukseen ja tästä saa myös semmoisen yhteisön tuen. Siihen on nyt ilmoittautuminen myös auki, jos se kiinnostaa, mutta se on tietysti vähän ehkä semmoinen isompi sitoumus, että ehkä kannattaa ensin tulla tuohon ilmaiselle setille. Joo, siinä oli kaikki. Kiitos teille. Kiva nähdä pitkästä aikaa ja mä yritän aktivoitua taas näihin videoihin. Kiitos kärsivällisyydestä. Moi moi!